riittää moottoritilavuutta punaisessa BMW:ssä 2060 kuutiosenttimetriä. Käsittäiskierroksen aika oli 11.4 ja tuolla ajalla Risto Virtala oli toisessa joukkojen. Radan 2. Tässäkin näytössä Risto Virtala menoa tuolta takaminkkelistä käsitössä. Sitten Virtalalle tapahtui jotain ja näin Saarnivaara pääsee ohi tuolla maalin tuntumassa. Hänenkin autonsa ilmeisesti polkii, koska molemmat menevät varsin rauhallisesti. Rata 12.121 ajalla. Drag-race-autojen malli kuin monessa muussa laitteessa. 10.124 ja 216 kilometriä tunnissa siinä. Kakkosradalla. Nämä autot saapuvat kaupan yhtävien alle 4 litraa sitten alas. Rata 1. 13.602 ja 160 kilometriä tunnissa. 13.765. Raimo Saukko punaisella Bemarilla, Konikan värissä ja Rikon värissä radalla 1. Parinaan Lauri Losio Ford Escortilla radalla 2. Raimo Saukko 5. B-luokassa ajalla 11.562. Ja Lauri Losio 4. Rinnalle ei tarvitse kuitenkaan edelle päästä. Rata 2. 10.931. 11.113 ja 205 kilometriä tunnissa.
Raimo Saukolle, eli siinä pidettiin sitten kyllä todella hyvää vauhtia yllä, molemmat ajoivat päivät parhaat aikansa. Ja Losi jo tuolla ajalla ajaa itsensä sitten vielä. Aki Kulmala ykkösradalla Toyotalla. Tällä hetkellä kuudentena on 11.740 ja radan 2 Jami Sarnivaara 7. ajalla 12.516. Maalia. Rata 1 12.974 ja rata 2 13.407 ja 125 kilometriä tunnissa Pemarilla oli sille. Sama ryhmä eli B-luokkaa tarjollaan tässä parin auton voimin numero 101 Risto Virtala punaisella BMW:llä ykkösradalla oli vielä toiseksi nopein ennen tämän kierroksen alkua tällä kolmantena. Rangel kuittaa tietysti tästä lähdöstä itselleen nopeamman ajan. 10.297, 218 kilometriä tunnissa. Risto Virtalalle 16.534 ja 93. Eli neljäs ja viimeinen aika jo kierros lähtee sitten tästä pari lähdöstä käyntiin radalla 1 numero 20. Rata 2 Pasi Poikkimäki ja Ford Escort. Tässä lähdössä Poikkimäki jälleen näyttää hallitsevansa tätä ryhmää melko suvereenisti. Poikkimäen aika kakkosradalla. Kakkosradalla. Pussinen on näistä kahdesta ollut nopeampi tulla. Parikin aika, mutta tosiaan tässä lähdössä. Kyllä. Varsin tasaisesti optimaalinen tekevät. Rata 1. 13.449 163 kilometriä tunnissa Pussiselle, 13.543 ja 155 kilometriä. Siirrymme B-luokkaan. Risto Virtalan Pemarilla tekee pitemmän puolesta renkaanlämmityspöynykset ykkösellä, samalla kuin kakkosradalla Jami Saarnivaara jo odottelee sitten lähettäjän käsimerkkejä ja lähtölupaa. Saarnivaara
7 ja 200 ja 13 kilometriä tunnissa oli loppunopeus, joten Risto Virtala ajaa tämän päivän parhaan aikansa. Aki Kulmala radalla 1 on todella 6.11.740. Kääntäältä tulee tässä ykkösradalta. Jukka Rangelsen sijaan johtaja on tänne aika hyvää kärkeä. Alussa on koko päivänä ja 10.1.24. Aki Kulmala seuraa takavinkkelistä Jukka Rangelin menoa. Ja Rangelille odotellaan sitten aikaa 10.1.1.5 ja 214 kilometriä tunnissa, ei päästy ysipuolelle ainakaan. Sama kausi iski sama pari. Kajarin on jäsenpäärillä monopolittaa irkkiä. Ja kilpailujohtajalla on sitten totiset paikat edessä. Autot lähtevät hetken kuluttua liikkeelle lähtöalueelta. Vuorossa siis A-luokka numero 21 Rauno Pussinen eskortilla. Vasemmalla ykkösradalla laittelu kolmanneksi nopein ajalla 13.449 vastaan laitteluvoittaja Pasi Poikkimäki mustalla eskortilla tornipuoleisella kakkosradalla ajalla 11.68. Tästä lähdetään siis liikkeelle esittelyssä ahtamattomien vapaasti autojen A-luokka moottorit on maksimissaan 4 litraa. Pystyköhän pitämään loppuun asti tuon etumatkansa aika tasainen taistelu. Rata 2 Poikkimäki voittaa 12.828 ja 150 kilometriä tunnissa. Jotain hämminkiä Poikkimäellä oli. 13.425 ja 161 Pussisella oli loppunopeutta enemmän, joten hänellä pelit kestivät ainakin loppuun saakka. Poikkimäellä oli selvästi ongelmia. Pussinen sai hyvän lähdön ja pystyi näin sitten saamaan tosi lähdössä hieman etumatkaa. Ja kovinkaan paljon sitä ei varmaan olisi ollut kiinni, mikäli Pussinen olisi tuossa pystynyt vähän skarppaamaan. Hän olisi saattanut jopa tuon lähdön voittaa. Näin ensimmäinen parkkuudesta on parasta aikaa käsittelyssä. Seppo Ermäki radalla 1, Laittoon kakkonen ajalla 12.878 ajakinaan on Open Cadet. Ja Mauri Adenius Vol Amationilla radalla 2, Laittoon 4 ajalla 13.543. Eli Eromäki voittaa 13.142, 165 kilometriä tunnissa Adeniukselle 13.558, 157. Jatkamme sitten samaan hengenvetoon D-luokalla ja siellä laittelun voittaja Jukka Rangel pääsee ajamaan soololähdön. Rangel on vei aivan suvereenisesti laittelussa tuolla turboluokassa ajalla.
214 kilometriä hyvin tuntuu Tykki-iskussa olevan. Joten jatkoon tulevat sitten Bemarit molemmille radoille. Jami Saarnivaara laittelu 7. Tornin puoleisella kakkosradalla. Ja Raimo Saukko punaisella Bemarilla ykkösradalla. Saukko laittelu 3. ajalla 11.113 ja samalla sitten C-luokka ja D-luokka lähtöalueelle lainat jonoihin. C-luokka ja D-luokka lähtöalueelle lainat jonoihin. Eli ykkösradalla Raimo Saukko BMW. Laittelu 3. radalla 2. Ja BMW Saukko ja metriä jo tuonne maaliin mentäessä etumatkaa. Saukon aika 11.531, 185 kilometriä tunnissa ja Saarnivaaralle 15. Finaaleissa ovat radalla Raimo Saukko Saukko oli aika-ajoissa kolmanneksi nopein. Ajoi ensimmäisellä kierroksella tänään 11.531 loppunopeudella 185 kilometriä tunnissa. Jukka Rangel aika jo voittaja ja ensimmäisellä kierroksella 10.559, joten mitään häntä ei ole. Iloinen lähdössä aika parasta ei keskitytä. Ja näin Rangelilla ei ole mitään kiirettä tässä lähdössä. Ei, kun Rami sai ollut punavalo. Rangel radalta 2 voittaa ajalla 13.635, 128 kilometriä tunnissa. Raimo Saukko kehittää ajan 11.211, 202 kilometriä tunnissa. Aika-ajoissa ajalla 11.7. Vastaan Risto Virtala. Aika-ajoissa 4.11.444. Tuossa sitten kovin kamppailijaa oikeastaan tuota marginaalia ole 30 noissa aika-ajoissa. Katsotaan nyt, että miten tämä lähtee. Välillä vähän kahvaakin eteen. Virtala kakkoselta voittaa 10.788 ajalla loppunopeutta 215 kilometriä tunnissa. Eli ensimmäiset finaalistit ovat sitten kitahtaa niin sanotusti puolella radoilla. Rata 1. Sininen Opel Kadett. Seppo Erhomäki, moottoritilavuutta 2 litraa, saman verran löytyy litratilavuutta myös Pasi Poikkimäen mustasta Ford Escortista radalta 2. Pasi Poikkimäki aikajojen voittaja, Erhomäki aikajojen 2. Eroa on melkoisen runsaasti, sitä on yli 1 sekunti noissa aika-ajoissa. Poikkimäki sitten pistää ja menee edelleen. Olevan selvä peli. Eli laittelu voittaja Pasi Poikkimäki voittaa ajalla 11.977, loppunopeutta 185 kilometriä tunnissa. 12.828, 168 Seppo Erhomäelle ja sillä siis hetiä tämä kilpailu kakkostila. Voittaja tänään Pasi Poikkimäki. Ja sitten turvoluokkaan, jossa kohtaavat radalla Risto Virtala. Laittelu 4. Sillä kierroksella 10
7.88 aika. Ja Jukka Rangel lajitteluvoittaja, lajitteluvoittoa tuolla. Pitämään Virtalan koko varttimaalin matkan takanaan voittaja Jukka Rangel ajalla 10.070. Ottapelta 219 kilometriä tunnissa, oltiin todella lähellä jo 9. 10.934 ja 213 kilometriä tunnissa Risto Virtalalle ja sillä siis kakkostila. Ja luvuilla 3 ja 4 olivat Pulmalla 0595 reaktiotteli varsin hyvät. Ja perusteellisesti työtä renkaan lämmityksessä tekee myös radan 1 Mervi Turunen, joka johtaa siis VM Street Cupia ennen tätä kilpailua ja tulee kyllä sitten kärjen tuntumassa kestämään. Kävi tässä sitten miten tahansa. Mervi Turunen oli aika kakkonen tässä D-luokassa ajalla 10.389. Radan 2 Keijo Haukka oli nopeampi 10.181 ajalla. Eli tässä sitten kyllä todella jännittävä lähtöohjelma tämän päivän viimeiseen finaaliin D-luokassa yli 60 autojen luokassa. Mervi Turunen radalla 1 AMC Turbo Hornet 360 kuutiotuumaa. Ja radalla 2 sitten ajaa Keijo Haukka, Iso Lonkko, Chevrolet Manipua. Menetetty Haukka kakkoselta menee ja voittaa tämän lähden. Eli tämä lähtö Keijo Haukalle ja aika 10.330. Loppunopeutta 215 kilometriä tunnissa. 12 aikoja yli 180 loppunopeuksia. Hattua pitää nostaa. Tulpat on pelkästään jotain vähän 300. Seuraavaksi jatkamme sitten jälleen katuautoilla Mauri Adenius Huhmarista Volvo Amazonilla radalla 1. Nämä autot ajavat siis vapaasti hengittävien autojen ryhmässä, jossa moottorimaksimin tilavuus on 4 litraa. Radalla 2 Poikkimäki Kauheolta 2,4 litraisella Ford Escortilla. Hän johtaa lajitteluajalla 11.743, 183 kilometriä tunnissa. Mauri Adenius on kolmantena ajalla 14.376, 149 kilometriä tunnissa. Mutta tällä kertaa Poikkimäellä tuntuu olevan hieman ongelmia. Ja Adenius toinen. Maalille Poikkimäkin pääsee hänkin ajamaan sitten, mutta ilman että kellot käynnistyvät.
edellä kohti varikkoa. Ja Puttinen menee kolmanneksi ohittaa Mauri. Luokka Markkista 2 litraa ja PP Tukupakissa 1,58 litraa. Kristiina Martti Mutanen vie tämän lähdön nimissä ehti ainakin ensin maaliin, mutta aika taitaa jäädä pikkuisen huonommaksi kuin Pajarilla. Eli Martti Mutaselle 11.508 ja 177 kilometriä tunnissa. Radan 2 Pertti Pajarille 11.373 ja 192. Ensimmäisenä ajalla 11.212, 199 kilometriä tunnissa ja Timo Lahdelle 12.988. Radalla 1 Marko Olander Kaarinasta BMW 1502, jossa moottoritilavuutta 1,6 litraa. Parinaan Mika Eloranta Nokialta Toyota Celica. Autolla moottoritilavuutta 1968, turbo 6-vuotinen tie. Tunnissa ja hyvin tuttu auto tälläkin kertaa viivalta irtoavan. 10.227 ja 226 kilometriä tunnissa. Seuraavaksi oli radalle tulossa sitten Jukka Rangel Valkeakoskelta.